Nyt on kyllä sen verran jäisen näköinen auto, että pakko pistää vähän lämpäriin ennen kuin lähdetään liikkeelle. Ainakin Volvoissa on mun mielestä hyvä tää pysäköinnille lämmitin ja nimenomaan tää suorakäynnistys, kun tää voi sit käynnistää, kun se on tossa Webastossa vielä. Tiedä miten muissa autoissa menee, mutta ainakaan tossa mun Skodassa ei tommosta ollut. Oviikki ja jätetään pöhiseen. Few moments later. Ja nyt rupeaa näyttää jo siltä, että nähdään suurin piirtein läpi tuolta autosta, mutta vähän vielä joutuu skrapaan näyttää. Eli nyt ollaan päästy taas siihen aikaan vuodesta, että ruvetaan jäädyttelemään kaukaloita. Ja mulla on nytten, niin kuin viimeiset 10 vuotta on ollut tällainen pieni paikallisen koulun jääkiekkokaukalo kyseessä. Joten meillä ei ole mitään sen ihmeellisempiä varusteita, mitään hienoja jääkoneita. Puutarhaletku ja kola, niillä mennään ja niillä on pärjätty hyvin tähänkin asti. Käydään kattoon, onko täällä vielä kolatalletta tuolta viime talvelta. Kyllähän ne siellä ihan netissä paketissa on, niin otetaan toi paras ja lähdetään kolaan kenttää tonne ylös. Tuli ihan semmoisia siltä. Ja nyt olisi tää puuterihestä tarkoitus kolata tästä vekeen ja eikä ruveta kolaamaan. Ja niin kuin tuossa äsken jo mainitsin, niin kyseessähän ei ole kovin iso kaukalo, vaan tämmönen pikkukenttä, mikä tossa nytten näkyy. Myös valot tänne vaihdettiin kesällä, mikä oli tosi hyvä juttu. Ja voin sanoa, että tällaista lumityön montaa asiaa et ole nähnyt, joten ota hyvä asento ja nauti. Kasaa olisi vielä ja kyllä keli höllii. Kyllä täällä on mukava tehdä. Sitten mennään hakemaan letkuja taas täältä varastosta. En vieläkään onnistu sitä oikein. Nämä 2 päätä käteen ja sitten vedetään ne tonne ylös. Sitten vaan letku kiinni ja toivotaan, että toikin saadaan auki. No niin, nyt saatiin se auki ja täältä löytyy avain ja sitten vielä kun muistas, että kumpaan suuntaan sitä kuuluu pyöräyttää. Ettei tääkään yhdellä kädellä onnistu. Katsotaan meidän jatkos on ainakin pitänyt. Katsotaan minkä väristä vettä tänä vuonna tulee. Viime vuonna tuli ruskeita hetki. Ja nyt näyttää satakustaa. Sitten aloitetaan. Sitten jäädyttäminen. Mä tykkään yleensä aloittaa sen tuolta sillä, että mä painan vaan vettä tohon laitaan vasta ja tippuu sit tohon maan tasalle, niin ei tuu semmoista turhaa vallia tonne laidan reunaan. En tiedä, 10 vuotta kun on jotain tehnyt, niin vaikea siitä onkaan luopuakaan tyylistä, mitä on oppinut tekemään. One frozen wasteland later. Meillä ton pöhiseen tohon ja käyn koittaan, saisis mä nää valot päälle täältä jo, koska tää rupee vähän olemaan viileä. Viileä kun kylmä, mutta on vissiin viileäkin, kun sen mainittiin. On se vesi näköjään vähän tullut läpi tuolta laidan reunan alta, mutta suuri osa on jäänyt tonne. Niin se on hyvä. Täällä varsinkin on vähän enemmän tullut laidan läpi, mutta se on ihan hyvä, kun se jässähtää tohon. Antaa olla. Noniin, sit koitetaan. Syttyykö valot? Kyllähän ne syttyy. Kyllä muuten syttyy ledit pikkusen nopeampaa kuin noi vanhat halogeenit, mitä täällä oli, koska niitä sai venata aina jonkun puoli tuntia, että ne syttyy. Mut joo, nyt mä menen paleleen vielä hetkeksi takas tonne jäälle. Katsotaan millainen lopputulos siitä sit saadaan. Siinä se ensimmäinen kerros nyt tosiaan on ja ei kovin häppöseltä vielä näytä, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa kun vaan
vettä laskee päälle, niin rupeaa jäätymään. Letkut tyhjäksi ja tää mäki on hyvä siinä, niin ne valuu sieltä ihan itekseen, eli ei tarvii mitenkään fyysisesti käydä letkuja nostelee erikseen. Ovikin ja kotia lämmittelee. Siinä oli nyt tosiaan ensimmäinen jäähdytyspäivä tälle vuodelle ja nää toistaa joka vuosi about samalla lailla itseensä. Vähän nyt oli eri homma, koska tossa oli toi tekonurmi ja hiekka, toi on aikaisemmin ollut asfalttipohjalla. Mutta eiköhän siitäkin ihan hyvä jää saada kuitenkin aikaiseksi. Ja tähän ehkä hienoimpaan drone-shottiin, mitä mä oon vielä ikinä ottanut, voidaankin lopetella tää video. Kiitos oikein paljon, jos kattelit tänne asti. Heitä vaikka kanavatilaukseen ja jätä tykkäystä. Tiedät kyllä mitä tehdä. Eipä mulla oikeastaan muuta, niin kiitos ja nähdään seuraavassa videossa.